kuvataan sitten vetää CSGOta, toinen Deathmatch, tämä kuvan kokonaan, tämän mikä tässä on jäljellä. Juu, eli mappina on tää Cobblestone ja pelimuoto on edelleenkin se Deathmatch. Ja tässä nyt näkyy 4 minsaa jäljellä, niin mä kuvaan tän tässä näin ja yritetään saada mahdollisimman hyvää peliä aikaiseksi ja Joo, tosiaan mä tuun nyt kuvaa varmaan lähiaikoina. Nyt viikonloppuna en tuu varmaan kuvaa oikeastaan hirveänä mitään, koska mä menen mummolaan. Niin siellä mä voin oikein kuvata, mä menen sinne metille. Niin mä oon siellä oikeastaan koko viikonlopun ja sitten mä en siellä voi oikein kuvata. Niin todennäköisesti ei tuu videota nyt tän jälkeen, mutta mä oon saanut tälle viikolle kumminkin laitettua sen 2 videoa. Se on ihan hyvä sinänsä, mutta todennäköisesti tuu laittaa normaalisti enemmän kuin 2 videota viikossa. Ja juu, katsotaan nyt miten tää Deathmatch menee. Jossain vaiheessa voi tulla nyt ihan lähiaikana komppiin. Mä menen varmaan kaveritten kanssa pelailee ja tällainen näin. Mulla on ensi viikon torstaina yksi tuo historia SC-koe, niin mä en varmaan hirveänä voi nyt sitten alkuviikosta kuvailla. Ja juu, mutta sitten loppuviikosta sen kokkeen jälkeen, niin silloin mä voin viimeistään alkaa taas kuvailee ja mä en tiedä, meillä on mummolassakin tietokone, mutta se mikä hirveän hyvä on, niin mä en tiedä, että kuvaanko mä sillä. Mä saatan kuvata myös sillä, mutta siitä ei ole mitään varmaa tietoa sitten, että ja Aleksi Gaming laittoi kommentteihin, että mä puhun vähän liian hiljaa näillä videoilla, tai mulla on niinku peliäänet liian kovalla, niin mä laitan niitä peliääniä nyt hiljemmalle ja puhun vähän lujempaa, niin kommentoikaa, että onko tää parempi. Oho, no missattiin tuot Zeus-killi kyllä aika. Aika hyvä. Oho. Juu, mutta Oho. Juu, Mä voin jotain rentoakin kuvata sitten jossain välissä, jos te vaan haluatte. Laittakaa edelleenkin sinne kommentteihin, että mitä te haluatte, niin mä kuvaan niitä sitten sen mukaan. Ja. Tätä on vielä muutama minsa jäljellä tätä videota. Mä varmaan uppaan tän nyt aamulla ennen kuin mä lähden kouluun, niin tän videon teille sinne YouTubeen katsottavaksi. Että tässä on vielä minsa jäljellä tätä ja yritän saada tässä vielä muutamat tapoja. Täällä kun mä tykkään pelata tällä Deathmatchissa mä pelaan Dessu Avikalla ja sitten Zeusia, mutta normaalisti jos mä pelaan esim. Komppiin, niin mä yleensä käytän aina Avikankaan tekkiä, koska se on semmonen nopea aseen vaihtaa, sillä on 24 panosta, sillä pysyy ampumaan sen verran nopeasti, että se on paljon parempi entä kuin tää Dessu sinänsä, mutta sitten mä oon yrittänyt opetella tällä Dessulkin pelasta, että mä voisin ottaa senkin aina mukaan siihen Avikankaan. Koska Dessu on kans semmonen, jos se tappaa yhdestä päähän vissiin millä tahansa matkalta. Niin tää on hyvä ase. Mä oon vaan vähän huono aimaamaan tällä Dessulla vielä. Esim. Tuossakin, niin tuossa olisi ollut helppoa. No kai mä tässä täysin yrittänyt, mut siltikin tossakin olisi ollut ihan hirveän helppo vetää. Jotkut esim. Fnatiikin jätkät, kun ne vetää ihan täysin sillä Dessulla heduun, niin on se vähän erinäköistä. Vähän erinäköistä, joo. Näistä 360. Ei ollut ketään. Joo, musta Scoutista otettiin se hyyppijuttu nyt pois, sillä ennen sillä osui tosi helposti tuollainkin. Mutta nykyään sillä ei enää osunut nerfannut sitä, mutta musta tuntuu, että Avikalla osuu nyt niinku helpommin no-scopit. Mut juu, tää video on nyt tässä näin ja mä uploadaan tän nyt varmaan heti editoimattomana ja tällä YouTubeen, niin kiitos kun katsoitte videoa ja nähdään ensi videossa.